Hyvää huomenta. Pörssit maailmalla tasaisina, paitsi Yhdysvalloissa, missä indeksit oli yli prosentin nousussa eilen. Teknologiaosakkeet erityisesti Apple nosti pörssi ylöspäin. Applelta on maanantaina tulossa julkistusyhtiö mahdollisesti hyppäämässä striimausbisnekseen, eli nyt saatte mahdollisesti Netflixille sitten korviketta. Omistaja-arvo oli hyvin pimeä viikko Helsingin pörssissä. Ensiksi Pasvare sai ihan superkallista lainaa. Rahoituspaketin hinta koettiin mielestämme ihan oikeutetusti erittäin korkeaksi. Eilen illalla Noho Partners ilmoitti, että se sai hybridilainaa 9 prosentin korolla. Tämä siis sellaisena aikakautena, kun korot on nollassa ja talouskasvu kuitenkin ihan hyvää. Ei, ei voi kuin tota, kyyneleitä vuodattaa silmistä. Metsin viikon loppuun. Tietysti meiltä tuli tällä viikolla muun muassa Aallon Groupin sijoitustutkimus sekä Admikomista laaja raportti, totta kai kannattaa vettää sinisten kirjojen parissa aikaa, mutta sijoitustiedossa sijoittaja Mikko Mäkiseltä hyvä kirjoitus, miten me sijoitamme. Hyvinkin ajatuksia herättävä, siinä puhutaan vähän eri sijoitustyyleistä, kannattaa ehdottomasti käydä lukasea. vähän pidempi teksti, ottakaa vaikka viinilasi siihen lukemisen ääreen. Itse aamukatsauksessa tänään Vertaslaina Fellow Finance on Suomen Pankin tilastojen mukaan yksi ykkönen joukkorahoituksessa noin kahden kolmas osaa pitää hallussaan markkinaa. Tietysti tällä hetkellä itse sijoitustapaus nojaa yhtiön kansainvälistymiseen ja siihen onnistuuko tämä kansainvälistyminen, ainakin sitä saadaan osakemarkkina jännittää. Tosiaan niin kuin äimmin mainitsin, Admicomin raportti ulkona, ruotsalaiset ovat puskeneet innostuspäissään osakkeen tonne ö, melkein pilviin. Yhtiöhän on nilinkertaistunut sitten ipostaan viime vuoden tammikuusta käydään aamukatsaus livestä tänään analytikko Petri Ohon kanssa lisää läpi, mitä uutta laajaraportin myötä on tullut. Näiden lisäksi mukana muun muassa Cargotec, Vinsit sekä Lauspring että Remedy-kommentit. Remediltä vuosi, vuosi, ulos ilmeisesti ennenaikaisesti Kontrollpelin julkaisupäivä, joka on siis elokuun, elokuun lopussa. Näitä videoita tehdään teitä varten, jotta saatte aina pienen annoksen päivässä pörssin kuulumisia. Saa antaa ehdottomasti palautetta ja kommentteja, jos toivotte jotain lisää näistä tai vastaavaa tai saan. Tai ihan suoraan positiivistikin palautetta, jos olette näistä nauttineet. Tässä vasta kaikille oikein hyvää viikonloppua.